Tervetuloa Dosenttiin. Meillä on tänään vieraana kokoomuksen kansanedustaja Ben Zyskowicz ja hänen kanssaan keskustellaan politiikasta, historiasta ja vähän Suomen tulevaisuudesta. Dosentti omistaa joulukuun 2016 Suomen itsenäisyyden juhlavuoden aloittamiselle ja ottaa tänne merkittäviä ja tärkeitä vieraita. Tervetuloa Ben. Kiitos kutsusta. Näin aluksi täytyy kysyä suora kysymys. Olitko 1970-luvulla Suomen ainoa kunnollinen oikea porvari? No en todella sitä ollut. Se on totta, että 1960-luvun loppupuolella ja 1970-luvulla niin varsinkin nuorison keskuudessa virta vei väkevästi vasemmalle, eikä pelkästään niin kuin maltilliseen vasemmistoon, vaan me kaikki tiedämme, että varsinkin 1970-luvulla tämä niin sanottu taistolaisuus, eli tämmöinen neuvostomielinen kommunismi sai yliotetta opiskelijoiden ja taiteilijoiden keskuudessa. Usein sanotaan sitä älymystöksi, mutta mun mielestä oikeampi ilmaisu olisi tyhmyystö. Siis pitää olla kyllä poikkeuksellisen tyhmä tai ainakin epähumanistinen ihminen, joka otti aatteekseen taistolaisuuden, siis stalinistisen kommunismin, ei mitään tämmöistä lällyä Eurooppa-kommunismia, vaan nimenomaan Neuvostoliiton linja, Neuvostoliiton ylistäminen, siellä tehdään oikein. Itä-Saksassa on parempi demokratia kuin Suomessa, siellä on todellinen demokratia, Suomessa kapitalistit riistää, ja selitettiin parhain päin, että miksi Berliinissä on muuri, jolle ammutaan poliittisia pakolaisia kuoliaaksi. Tätä Suomessa taistolaiset ja niiden myötäjuoksijatkin puolustelivat, Neuvostoliitosta puhumattakaan. Itä-Saksasta yksi yksityiskohta, josta mun mielestä vieläkään ei riittävästi puhuta, joka kertoo sen ajan hengestä, oli se, että kun 70-luvun puolivälissä Itä-Saksan kommunistinen diktatuurihallitus, joka vakoili kaikin tavoin kansalaisiaan, karkotti Itä-Saksasta taiteilijan, tai hän oli siis, Biermann oli saanut luvan esiintymismatkalle Länsi-Saksaan, ja kun hän oli siellä esiintymässä, niin kommunistinen diktatuurihallitus riisti häneltä hänen kansalaisuutensa ja mahdollisuuden palata omaan kotimaahansa eli Itä-Saksaan. Taiteilijalle tehtiin näin. No suomalaiset taiteilijat tietysti olivat solidaarisia. Ai tälle taiteilijalleko? No ei tietystikään, vaan taistolaiset taiteilijat, jotka edustivat siis silloin taiteessa, teatterissa ja TV:ssä ja muuta TV-teatterissa valtavirtaa, niin ne antoi julkilausuma, joka julkistettiin tiedonantajassa, jossa ne haukku tämän taiteilijan, kun se oli mennyt esittämään yhteiskuntakriittisiä lauluja ja tehnyt niitä, ja antoi täyden tukensa Itä-Saksan kommunistidiktatuurihallitukselle siitä, että tämä taiteilija karkotettiin. Ja siellä oli kaikki tämmöiset Aulikki Oksaset ja Agitpropit ja kaikki nämä, jotka nyt jälkeenpäin selittää, että joo, me oltiin 70-luvulla vaan rauhan puolesta ja me oltiin ihmisoikeuksien puolesta. Miten nämä kehtaa, nämä kaikki Sydeniukset ja Kaisa Korhoset, ja miten ne kehtaa valehdella, että ne oli mukaan ihmisoikeuksien puolesta, kun ne kannatti kommunismia, Itä-Saksaan, Neuvostoliitto, jossa ihmisiltä riistettiin alkeellisimmatkin ihmisoikeudet. Mutta tuo on hyvä pointti. Palataan tähän kysymykseen vielä. No, eli kokoomuksen nuorilla oli kannatusta nuorison keskuudessa paljon. Se näkyy esimerkiksi ensimmäisessä kouluneuvostovaaleissa, jotka käytiin vuonna 1973. Mutta tässä niin kuin poliittisesti aktivoituneessa porukassa, kouluissa ja yliopistoilla, niin kommunisteilla oli väkevä ote ja, mikä pahinta, se ei perustunut pelkästään heidän omaan kannatukseen, vaan heillä oli näitä myötäjuoksijoita suomettumisen ajan Suomessa, jotka halusivat ulkopoliittisista syistä ja muista syistä tehdä läheistä yhteistyötä kommunistien kanssa ja eristää kokoomusta, niin näitä oli demareissa, näitä oli kepulaisissa tietysti, Koolin ja oli historiallistikin löytänyt aina kommunistien kanssa yhteisen sävelen ja enemmistökommunistissa muussa. Eli taistolaisten asema ei perustunut pelkästään siihen omaan kannatukseen, vaan siihen, että he kokosivat ympärilleen itsensä vetämän niin sanotun yleisdemokraattisen rintaman, ja silloin saavuttivat enemmistön, ja kokoomusnuoret ja porvarit jäi vähemmistöön. Puhun Teiniliitosta, puhun Ylioppilaskuntien liitosta, puhun ylioppilaskunnista suurimmasta osasta. Mutta sitten pitää sanoa, että valitettavasti myös kokoomuksen nuorissa suomettumisen aikaan, niin myös kokoomuksen nuorissa enemmistö siipi lähti siihen, että pitää liehitellä Tehtaankatua eli Moskovaa ja liehitellä taistolaisia, jotta saataisiin kokoomuksen ulkopoliittinen paitsio purettua.
ja uskoivat siis siihen, että vain menemällä riittävän pitkälle myöntyvyydessä niin saavutetaan tilanne, jossa päästään Moskovan ja Kekkosen suosioon ja sitä kautta oppositiosta pois. Ja tämä oli tietysti mulle aika hankala kokemus, kun jopa kokoomuksen sisällä tämä suomettuminen aiheutti tämmöistä tästä olisin Ben kilpalaulanta. kysynyt, että minkälaista se olisi olla siinä limbossa, kun sä tiesit kuitenkin, että suurin osa Suomen kansasta on sun puolella, enemmistö, se hiljainen enemmistö, joka ei uskalla nostaa päätään ylös, mutta sitten siinä poliittisella kentällä sä olit niin kuin se hyvin yksinäinen mies, joka vie sitä soihtua eteenpäin ja muulla sitten oli toisenlainen näkö. Minkälaista se oli? No ensinnäkin en voinut tietää enkä tiedä vieläkään, että Suomen kansan enemmistö olisi ollut suomettumista vastaan sillä tavoin, kuin minä toimin tämmöisen suomettumisen jarrumiehenä. Kaikkihan me oltiin suomettuneita. En mäkään sanonut suoraan, mitä nyt sanoin, että Neuvostoliitossa on kommunistinen diktatuuri, vaan kaikki me sanottiin varovasti ja sievistellen. Mutta valitettavasti kyllä tunsin itseni, riippumatta siitä, mitä ehkä kansan hiljainen enemmistö oli, niin valitettavasti tunsin itteni hyvin yksinäiseksi. Esimerkiksi siinä vaiheessa, kun osana suomettumista kokoomuksen johto Ilkka Suomisen johdolla lähti ajamaan kokoomuksen nuorten liittoa jäseneksi Suomen rauhanpuolustajat järjestöön, joka siis oli Neuvostoliiton bulvaani, joka ei toiminut rauhan puolesta, vaan Neuvostoliiton puolesta, ja ne ei todellakaan olleet sama asia. Rauhanpuolustajat siis vastusti joka toista ohjusta, ja kaikessa kansainvälisessä asiassa niin aina haukkuu USAta ja aina puolusti Neuvostoliittoa. Jopa silloin, kun Neuvostoliitto hyökkäsi Afganistaniin, miehitti Tsekkoslovakian, Suomen rauhanpuolustajat puolusti. Niin tähän järjestöön kokoomuksen johto ja tietysti Nuorten liiton johto ajoi kokoomuksen Nuorten liittoa jäseneksi. Kun mä vastustin tätä jäsenyyttä, niin pitää muistaa, että Suomen rauhanpuolustajat oli Kekkosen ja Ahti Karjalaisen muiden suojeluksessa. Siellä oli Kepu, keskeisesti, siis stalinistit tietysti, ja nehän piti siellä valtaa, niillä oli pääsihteeri. Mutta siellä oli siis, puhun 70-luvusta, siellä oli Kepu, siellä oli demareitten nuoret, Eero Heinäluomat, kaikki oli siellä mukana. Siellä oli kaikkien muiden puolueiden nuorisojärjestöt käytännössä, isojen puolueiden kuin kokoomuksen Nuorten liitto. Ja se, että mä silloin vastustin kokoomuksen Nuorten liiton liittymistä Suomen rauhanpuolustajiin, nyt puhutaan vuodesta 1981, niin jopa Uusi Suomi, siis perikonservatiivinen Uusi Suomi sanomalehti pääkirjoituksessaan asettui vastustamaan minun ajatusta ja kannattamaan kokoomuksen Nuorten liiton liittymistä Suomen rauhanpuolustajat järjestöön, jotta me oltaisiin yhtenä siellä kuorossa mukana ylistämässä Neuvostoliittoa, jotta meidän ulkopoliittinen kelpoisuus sitä kautta vahvistuisi. Ja Tehtaankaadulla ajateltaisiin, että no kyllä ne kokoomuksenkin nuoret on hyviä poikia, kun nekin on siellä rauhanpuolustajissa meitä ylistämässä. No Ben, tämä nyt on mielenkiintoinen juttu. Nyt kun sitten eletään tätä päivää ja se tiedetään kaiken menneen, niin he tietää myös sen. Ja monet on tulleet ulos kaapista ja sanoneet, että he ei oikeasti olleet, tai sitten sanoneet, että se oli vain semmoinen mukava nuorisoretki. Mutta silloin näytti olevan ihan tarkoitus lähteä muuttamaan Suomea sosialistiseksi. Ja mahdollisesti sitten sen jälkeen, kun järjestelmä olisi muuttunut, niin silloin se olisi tapahtunut myös poliittisten vastustajien niin kuin eliminointia. Oletko sä koskaan keskustellut näistä asioista, tai suostuuko joku edes kuuntelemaan sua? No, jonkun verran, mutta kyllä ihmisen mieli ja muisti toimii siten, että kun luetaan nyt vanhojen taistolaisten taiteilijoiden haastatteluja, hän täyttää näinä vuosina 70 vuotta ja heitä haastatellaan mediassa, että he toimivat rauhan ja ihmisoikeuksien puolesta. Ja että he teki oikein, kun he toimivat rauhan ja ihmisoikeuksien puolesta. Olispa toiminut rauhan ja ihmisoikeuksien puolesta, mutta he toimivat kommunismin puolesta, diktatuurin puolesta, ylistivät Neuvostoliittoa, Itä-Saksaa, sitä, että Euroopassa miljoonia, satoja miljoonia ihmisiä joutui elää kommunismin ikeen alla. 100 kilometrin päässä oli Viro, miehitetty maa ja muuta. Ikinä Suomessa, emme mekään, ikinä ei ollut mitään solidaarisuutta sinne. Sen sijaan mahdollisimman kauas, missä vaan Neuvostoliiton intressit oli pelissä, niin sinne oltiin solidaarisia. Ei ne näitä myönnä. Joku Sinikka Sokka, niin se sanoi kerran Demarissa, että en kadu mitään, siis Demari-lehdessä. Että laita sinne lehteen, että en kadu mitään. No jos sä oot ollut 70-luvulla stalinisti, ja nyt, tämä oli varmaan 2000-luvulla,
sä ilmoitat, että sä et kadu mitään, niin musta se kertoo, että sä et ole aito humanisti. Näin. Se on vähän sama kuin vanhat natsit sanoivat, että en kadu mitään, mutta kyllä mä olin vaan ihmisoikeuksien ja kaiken hyvän puolesta Ben, vahvasta. loistavaa. Nyt täytyy mennä tämä ensimmäinen osio kohta loppuun, mutta lyhyt loppukysymys tähän. Nyt kysyn ihan suoraan sen henkilökohtaisen kysymyksen. Tämä on paljon vaikuttanut sinuun, mutta jättikö se sinun sieluusi jonkunnäköisen arven? Jätti. Ja mua pilkataan siitä, että mä oon traumatisoitunut tässä sukupolvikokemuksessa, eli suomettumisen aikana, kun mustaa piti sanoa valkoiseksi ja valkoista piti sanoa mustaksi ja valehdella kaikissa asioissa. Se on ymmärrettävä. Niin jos mä oon saanut siitä jonkun haavan sieluun, niin mieluummin mä otan siitä sielun haavaani, että mä oon edustanut oikeutta ja totuutta jo silloin, kuin että mä olisin ollut joku tämmöinen umpisuomettunut tyyppi, joka valehdelin kaikille ja heittäydyin rähmälleni joka suuntaan, siis tarvitaan idän suuntaan, ja hankkinut sillä tavoin opportunistisesti itselleni pisteitä, oli mä sitten poliitikko tai journalisti. Eli suomettumisen ilmiötä ei vielä mun mielestä riittävästi ole analysoitu ja ymmärretty. Sehän oli nimenomaan sitä, että koska uskottiin, että neuvostokortilla pärjätään, niin puolueet keskenään kilpaili neuvostomielisyydessä, sitten puolueiden sisällä fraktiot kilpaili, henkilöt kilpaili, kauhea kilpalaulanta siitä, että kuka on Neuvostoliiton ylin ystävä. Ja tätä ei ollut pelkästään politiikassa, tätä oli journalismissa, tätä oli akateemisessa maailmassa, ja se oli todella synkkä aika. Ei pyritty kommunismiin paitsi kommunistit, mutta se, että kaikki nämä K-linjan kepulaiset ja osa kokoomuslaisista ja muita juoksi samassa veneessä olivat, niin se oli tosi inhottavaa aikaa tässä suhteessa. Kiitoksia, Ben. Kiitos. Dosentti jatkaa Benin kanssa keskustelua näistä kuumista aiheista. Pysykähän kanavalla kaikki. Tämä on mielenkiintoista.